liikkeelle. Käytä tuon viivan yli, sitten pieni suunnanmuutos tässä keskellä. Eli ajatus vaan, että vähän kiekko vaihtaa suoraan. Sitten vie tuonne, sama homma, tuonne, sama homma, tänä. Ja kolmesti puolella. Ja me nähdään tuolla sitten, että miten se menee. Eli siitä lähdet ottaa just noin. Hyvä. Ja muista vie viiva yli, että saat tuloksen. Hyvä. Ja kolmesti. Mulla on jäi tuohon tiukat asetukset, niin et ihan kerkki tuu asetusten rajoissa. Eli pistä pikkusen vauhtia, niin mä vähän helpotan peliä. Mulla on takki pois. Täällä kato, kun että aina kato ihan pieni liike tänne ja katsotaan tuolta, miten nopeassa menee. Ja nyt me nähdään tuolta jokainen sinun harhautusnopeus ja kokonaisaika. Ja nyt on Samuelin vuoro, niin Sape, näytätkö sinä välissä? Oletko valmiina? Joo. Vai pannaanko Akille uusi? Ei voi. No niin, Sapeli näyttää seuraava. Tarre nosti alkuun lämmintä. Niin tälleen me otetaan pelimestakaan yleensä, kun ne tulee tähän, niin haetaan käsille lämpö ensin. Niin vähän eri asennoista. Ja tavallaan sitten vähän erilaisen silmäkäsi. Koordinaatio. Ja sit vaihtuu toisinpäin, me Aki taas tuonne. Niin tässä lämmitellään, joskus ollaan sivuutta, ollaan yhdellä tassulla, mutta nyt mennään ihan helpoimmalla, eli kaksi jalkaa vaan ja haet siitä sen tassin. Hyvä, just noin. Juuri noin. Hyvä. Hyvä, hyvä. Ja sit Tapelia, tulkaa pikkusen tännemmäs, niin nämä minun silmäterät eivät vaan saa kiekko osuun. Sieltä niin ja tuolla taululla niin kolmannasti pyörittää tämän jälkeen kohtaan seuraavalle. Ja tällä lailla lämmintä. Otetaan vielä pari, niin sulla rupeaa vähän ruoto lämpöytty. Ja kokeilepa nyt tuosta ropan vierestä tällä kierroksella. Eli nyt sä oot niinku pyrstö minun päin, niin sun pitää viedä tuonne. Ja yritä, että ei mene tällä tönkkö taas sulle, vaan että sä pysyt peliasennossa ja haet niinku ulottuvuuksia. Joo. Sama homma, kolmesti käytä täällä, kolmesti siellä ja sitten keskellä, niin otetaan sellainen, että kiekko vähän vaihtaa suuntaan. No niin, otetaan muutama siellä. Tämä on vaan riskiä sillä, että se saa vähän melkein karatettua. Hyvä. No niin, hyvä, hyvä. Ja koko ajan nähdään taululla. On tuommoista noin sekunnin kestoa yhdessä liikkulauksessa. Liikapelaajat vetää semmoista 0-6-5. No niin, ja Sapeli voi ottaa väliin. Kiitos, että kiitos. Taas sinä nyt vielä siihen yksi, niin saadaan vähän samaan aikaan pyörittele tassuja ja lämmittele, kun ruvetaan kohta ampumaan, niin ei sitten revähdä mitään vaan. Joo, nyt rupeaa näyttää jo hyvältä. Otetaan yksi vielä, me ollaan vähän tiukalla aikataululla, niin vedetään yksi vielä, niin tuota sitten hypätään. Siitä niin, ja tuota, ropaa vieressä ja otat sen asennon mihin ja siinä vaan kiekon suunnan vaihto. Anna mennä yhdessä. Hyvä. Hyvä, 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 hyvä. Nyt oli, nyt rupeat olemaan jo niinku, sitten kun sä pääsit sisälle, niin ruvettais käymään läpi, että miten sinä ehkä saisit vielä niinku nopeutta lisää. Mutta tässä kohtaa ei nyt mennä siihen. Okei. Ota Sampo peli pois. No niin, hypätään sitten tänne laukoman puolelle. Eli vielä vähän oman tahtiin lämmittele käsiä, lämmittele itse niin, että nyt ruvetaan ampua tuskaa ja otetaan vähän high speedia ja katsotaan, että tuota, minkälainen on sinun laukkaustekniikka. Ja systeemi on hyvin yksinkertainen. Sä hyppäät tuohon laudalle. Ootko nähnyt tuollaista aikaisemmin? Tämän laudan kanssa, niin tärkeä asia on se, että sinun etummainen jalka on varpaat maalia päin. Jos sinulla on niin jalka sivuttain, niin lantiosta ei saa silloin ruottoa kääntymään. Eli etujalka eteenpäin, takajalka vähän miten haluat. Ja sitten vaan oma tyyli, millä koet, että pystyt ampumaan kaikista koviten. Niin lähdet tuottamaan kovia laukkauksia.
Ja minä laitan tuosta pelin päälle, niin... Ei tarvitse olla kovia. Eikö nyt opettaa ihan kovia vaan ensin alattu, niin... Lähillä näitä mustia kiekkejä ja siihen löytyy ihan selitys, mutta en nyt lähde siihen, niin... Otat siitä kiekon ja nyt vaan sillä, millä koet, että saat kaikista kovimman kiekon nopeuden. Nyt pistät kiekon tuonne ja ainoa tavoite, että osuisi maaliin. Eli elämu ohi. Niin lähdetään muutama ensin tuosta vähän niinku lämmittelynä ja sen jälkeen ruvetaan katsoa sitten videoa. Ja mä laitan nyt vähän lisää valoja, että leikkää säikettä. Vähän reilun saunan tiukkaan verran pistän ledivaloon, mutta anna mennä vaan. Ammu vaan. Siellä rupee näkymään. Se on tuo high speed, niin se tarvii semmosen nopeamman kuvan ottamiseen, niin vähän kirkkaampaa. No niin, ja sitten lakipetteri. Ja otatte vähän sille alkuun pari kolme semmoista vähän rennompaa, mutta sitten kyllä me koitetaan saada joku kova lautta. Hyvä, no niin. Nyt rupee jo vähän ukko lämpöitymään. Mitä veikkaat, että meillä on kovimmat? 140. Vaikuttaako tuo, että onko se musta vai sininen kiekko, niin siihen nopeutuu? Vaikuttaa kyllä. Kummalla lähtee nopeampaa? Tämä on keviempi. No se riippuu. Meillä on pelaajia, joilla on vähän teknisen tekemisen kanssa pieniä haasteita, niin voi olla jopa, että mustalla ampuvat kovempaa. Okay. Mutta sitten taas se, että kun me yritetään viedä sitä teknistä suorittamista laadukkaaksi, niin siinä kohtaa me otetaan kiekosta vähän painetta pois, tai anteeksi painoa pois. Tuppaa nämä pelaajat niin harjoittelee vähän turhan paljon niin semmoista voimakestävyyttä tuossa laukomisessa. Ja laukaus on kuitenkin semmoinen nopea räjähtävä liike, niin semmoinen niin voimakestävyyden harjoittelu laukomalla niin on yksi asia, mutta jos halutaan tehoa, niin meidän ideologiassa niin me käytetään näitä sinisiä kiekkoja. Pistäpä Aki-Petteri, nyt sulla rupeaa ruoto lämpeytymään pikkusen, niin kato tuolta, joo sä kerkeet hyvin, niin nyt otat semmosen tatsi, että nyt menee semmonen 120. Oli niin nopeasti kuin 121. Meillä on pallopuolella Tepsissä on ollut nyt pari vuotta. Ensimmäinen vuosi oltiin omalla firmalla ja nyt sitten yhteistyösopimuksen tämä vuosi. Niin kovimmat ampuu siellä tällä hetkellä tästä paikaltaan. Niin pitkän matkan yli 150 kilsaa tunnissa. Okay. Ota vaan Aki. No Laine kävi viime kesänä täällä Pateeni, niin paljonko Pate ampui? Mä oon aina sanonut, että kysykää Pateelta. No okei. Okay. Mutta siis sanotaan näin, että se on semmoinen jätkä, joka niinku oikeasti hallitsee jo laukomisen aika hyvin nämä perustekniikat. Mutta kyllä siellä niinku tiettyjä asioita voidaan vielä tehdä. Että puhutaan tämmöistä nopeustaitavuusasioista, kun otetaan kiekko nopeasti haltuun, lauletaan tarkasti kovaa. Tai sitten esimerkiksi mitä Patenkaan tehtiin täällä Kuopiossa, niin meillä kun pystytään myös syötön kovuutta mittaamaan, niin me mitattiin sitä, että kun Pate lähtee laukomaan sitä kuuluisaa vantaimeria, niin tulee vaikka siitä poikkikentän niin kuin syöttö, niin kuinka kovaa se kiekko voi tulla, että vielä pystyy Pate laittamaan se pussiin. Ja ne on niin kovia ne syötöt siinä, kun hänen kanssa tehtiin, että... Mä sanoin, että monta ei löydy meiltä okay. Suomesta, jotka pystyvät. Mutta esimerkiksi Parkovin Sassa oli mukana siinä Tampereella, kun veettiin. Niin hän on semmoinen mun mielestä niin kuin suurelle yleisölle tuntematon huippulaukoja. Okay. Et Sassa ei ole pidetty kovana laukojana, mutta siinä on kyllä semmoinen jätkä, joka laukkoo ihan siis huikeen hyvin. Kun mittareilla katsotaan. Ja nyt, jotta ei mä pelkästään höpinäksi, niin annahan vielä Aki-Petteri yksi siihen. Pesettu. Paljonko se Samuel täällä tulee vetoa reenattua? No, kyllä täällä jonkun verran tuli. Miten jos isän kanssa otatta kisaa, niin kumpi vetää lujempaa? Ehkä lujempaa vielä vähän hänellä. Sieltä löytyy. Mutta tarkemmin ainakin. Nyt kun mutta sinä vielä tarkemmin. Niin okay. Nähdään se, miltä taas on täällä. Kalpassa U16 joukkueessa tällä kaudella esiintynyt. Samuel Ahosilta. 124. Kaikki systeemit. Onko teidän joukkueen kovin vetäjä? On. Onko? Kyllä. Oikeasti. Otas vielä siihen, sitten. Aki-Petteri, minä sanon, että Aki-Petteri Bäri, mutta ei ole Bäri, vaan on Antti Roikoja.
me nähdään täältä dataa, eli me nähdään minkälaisen laukauksen hän ampuu, kuka ampuu. Jos siinä olisi vielä syöttöjä mukana, niin me nähtäisiin se syöttönopeus, kiekohallussapitoaika. Jos siellä olisi tarkkuusmaali, me nähtäisiin, että mihin tarkkuusmaali, osuuko vai ei. Mutta nyt kun lähdettiin tämmöisellä yksinkertaisella, että haetaan, katsotaan vaan, että miten pelaajan tehon tuotto. Niin nyt me nähdään tästä niin kuin kuva kuvalta tarkasta kuvasta, että kuinka urheilijan kroppa on tuossa mukana, saako hän mailasta apuja, miten hänen ylävartalo, miten rytmi. Ja tämä on niin kuin se, missä me tehdään ne isot jutut. Eli me etsitään täältä syitä, miksi tuo menee kovaa tai ei mene. Ja pelaajan kanssa yhteistyöllä sitten etsitään niitä keinoja, että millä se lähtisi vielä kovempaa. Ja nyt annoin vapauden tehdä ihan minkälaisen laukauksen halusit, niin valihit tuommoisen. Mutta täällä myös tehdään monenlaisia niin kuin pienen tilan laukkausta ja jopa rystylaukkauksia ja nopealla haltuunotolla. Et on niin kuin monta eri asiaa, mitä voidaan harjoitella. Mutta tämä on niin kuin se iso juttu. Eli me pystytään heti näyttämään sulle suoraan tarkassa kuvassa, mitkä asiat on hyvin. Ja sitten myös löydetään, että milloin sä mailasta saat oikeita asioita irti. Minkälainen maila sulle soveltuu, miten sinun käsien ote ja miljoona muuta asiaa oikeastaan. Ja se on itse asiassa aika isossa merkityksessä, että kun pystytään näyttämään täältä sulle juttuja, jotka kokeilet sitten tehdä eri lailla, niin yhtäkkiä se numero lähtee niin kuin paranemaan ihan hirveästi. Et nyt tietysti sulla on jo kovaa, tuo 123 on jo hyvä tulos. Et nyt kun me otetaan sitten liike vielä, mennään jäälle, niin sä saat helpolla 15-20 kilsaakin lisää. Et sä et varmasti ole huono laukoja, et jos vertaat itseäsi joukkueessa, niin väitän, että oot varmaan hyvä laukoja siellä. Mutta yhtä aikaa uskallan kyllä sanoa, että jos meillä kävisit, niin kyllä mä vielä sulle tuohon 15 panisin jo kuivana lisää. Savolaiset on hyviä myyntimiehiä. Ei, mutta siis nämä on tuolla semmoisia asioita, millä saataisiin sulle niinku tehoja ihan selvästi lisää. Se, että kun taidon oppimista on kyse, niin se on eri, kun sä menet punttisalille ja vedät 10 kertaa siellä niin kuin penkkiä, niin sulla on isommat lihakset, ne on käytössä. Taidollisesti, kun sä vedät 10 taitotreeniä, niin sulla saattaa käyttömuistin avulla ja se liike onnistua, mutta ei se vielä tunnissa nopeassa tilanteessa. Että se niin kuin taidon oppimissa pitää tietty sitkeys olla ja semmoinen portaittain pitää osata viiä sitä. Että se on vähän semmoinen kivuliampi prosessi, plus että sinun pitää tietyllä lailla sitten uskaltaa heittäytyä. Punttisalilla sä veät vaan punttia, mutta täällä niin me lähdetään muuttamaan sun niin kuin ominaisimpia asioita, jotka on sitten sellaiset, että meille pitää muodostua sillä luottamus ensin. Mutta se aika nopeasti muodostuu, kun minä heitän sulle vinkkejä ja sitten sä katot tuonne mittariin, että lähdettiin tuosta markka 2.3. Vedetään muutaman kerran ja sulla rupeaa olemaan sillä sassa 30 tämän tyyppinen laukkaus. Niin se tuo semmoista ymmärrystä ja uskoa sulle sitten ja sä saat siitä sitten niin kuin sen kipinä. Ja kuitenkin tämä meidän harjoittelu on tämä osana vaan laadukasta niin kuin joukkueharjoittelua, eli ei me tehdä sitä pelaajaa, vaan se arki tekee. Me annetaan vinkit ja sä teet siellä joukkuetreeneissä, aina kun on kiertoja, niin sä oot vähän itsekäs, sä pistät oikeasti sen kiekon maaliin, niin se on se keino tulla tehokkaammaksi. Ja yhtä aikaa sä pidät sen oman veskarinkin laadukkaana. Et mitä enemmän se saa peliomassa ja tapahtumia harjoittelussa, sen parempi se on kentällä. Mutta tässä ehkä lyhykäisyydessä vielä tuossa, jotta jätkät pääsee vähän kisaille, niin pannaan vielä sellainen tarkkuuskisa tuohon. Niin mennään sellainen niin sanottu teema kuin kovuustarkkuus. Eli nyt minä heitän tänne tarkkuusmaalit. Ja se tarkoittaa sitä, että tuohon tulee tuommoiset pussit. Ja nyt ei käytetä näitä älymaaleja. Pannaan tämmöinen pussi tuohon ja katsotaan, miten jättilä osuu. Eli ei panna sinne namukkaaseen ylänurkkaan, mihin kaikki pistää aina, vaan myö vähän tarjotellaan tuohon patja yli. Pikkusen meni korkeaksi, mutta... Elikkä tämä löytyy tältä Kuopiosta sulta nämä? Joo! Tämä laukaisuklinikka, vaan miksi tätä kutsutaan? No tämä on best shot, elikkä tämä on paras laukaus. Kyllä. Best shot, paras laukaus. Best shot on meidän firman nimi. Joo. Kuopiossa on tosiaan tilat. Mitä kautta saa parhaiten yhteyttä, jos joku kiinnostuu, joko katsoo tämä? Bestshot.fi. Sieltä löytyy sitä meidän tiedot. Sitä kautta saa sinun yhteyttä. Ja pystyykö tänne tulleen Kuopion käymään vaikka sun tykönä täällä? Kyllä, ehdottomasti. Ja nyt tässä ollaan just julkaisemassa, niin meillä aukeaa uusia pisteitä. Ja tosiaan siellä Turussa on sitten seurajohtoinen TPS-toiminta, mutta se on tietysti palloseura omille pelaajille. Mutta meidän palvelu pääsee, kun ottaa yhteyttä bestshot.fi. Ja sano Marko tähän loppuun vielä, Marko Ahosilta, niin eikö se niin ollut, että sä Jari Viuhkolan kanssa aikoinaan nakuttelit tehopisteitä siellä nuoressa maajoukkueessa? Joo, kyllä minä
Monta vuotta hänen kanssa pääsin pelaamaan ja oli kyllä hienoa aikaa. Että on vähän pelitaustakin, vaikka ropasta näyttäisi, että voiko olla, mutta on sitä. Kyllä. No niin, ja niin kuin puheesta kuuletta, niin Savossa ollaan. Hei, tuohon noin. Otetaan 5 kiekkoa. 1 kiekko pussiin. Kun menee pussiin, sen jälkeen oot jatkossa, tulee seuraava. Seuraava kerroksessa 4. Kisan nimi on niistä pudotuspeli. Katsotaan, kumpi on kovempi jätkä. Ja olemat ammuitte tuommoisia lähelle markka 25, niin semmoinen 10 pinnaa pois. Eli 110 on ainut, mikä hyväksytään. Siitä alle, niin no go. Noniin, eli systeemi lähtee siitä ja pannaan... Peli on valmiina, ei muuta kuin lettua pussiin. Oho, tämä... Ei oo, alle 110. Joo, mutta tämä jätkä on reenannut näitä. Täällä on kotietu. Häh, Marko? Joo. Sun pojalla on kotietu tässä. Onneksi. Paljonko poika viettää aikaa täällä? No hän jossain kohin vietti paljonkin, mutta nyt on tietysti tuolla joukkojen kanssa menee niin paljon, että en ole kyllä kerennyt riittävästi tehdä, että haluaisin tehdä enemmän. Mutta... Jos poika on täällä, niin onko kotiintuloaikoja vai lasketaanko tämä, että on vähän niin kuin kotona? No itse asiassa tässä on se hauska puoli, että näissä hommissa niin itse asiassa se liian tekeminen niin häirittää. Okei. Että me aika tarkasti kontrolloi, että silloin kun pelaaja haluaa jotain tiettyä ominaista kehittää, niin se ei olekaan se, että tunti. Mm. Vaan se onkin tietty määrä, sopiva väli. Esimerkiksi tuo, kun meillä Hakkaras ja Harri on sitten meillä fysiikkakoutsina. Okei. Ja Harri on tätä biomekaniikkaa meille rakentanut, niin sieltä tulee hyviä semmoisia ajatuksia siitä, esimerkiksi hermoston toiminnasta. Siellä. Kyllä. 118, kyllä. Tarkka on. Aplodeja yleisö, hei. Hamaa. Yleisö ei ollut herreillä. Hei. Aplodeja. No niin, onko yksi vielä? No niin. Ei. Menikö kalapa kärpät nyt niinku... 1-0 kärpille. Jes, me lähdetään. Ai. Noin. No, jos sehän menisi illalla meille paremmin, niin... Kiitos. Se on morjes. Hei, kiitoksia. Toivottavasti kiitos. Saitte vähän semmoista tatsia, että mistä täällä on hommassa kyse. Kyllä me saatiin selville, että mistä täällä on kyse. Loistavaa. Joo. Kiitoksia. Ja se on ampua, jos haluat. Amu vaan. Joo. Noniin, morjes. Noniin, vielä tulee Janne Paaso siihen. Kärppien liiga jossakin tällä kaudella pelaaneen Arttu Paason isä Janne, joka aikoinaan on pelannut kiekko Oulussa muun muassa ja sitten kaukalopalloa 2000-luvun alussa. Oliko se Rajavilleessä vai RB Oulussa? Janne, kummassa nää pelasit kaukalopalloa? Oliko se RB Oulu vai? RB Oulu. Onko Rajaville sulle vähän niin kuin kirosana? Ei oo. Ei. Kaikki urheilu on hyvä. Joo. Ja Aki-Petteri Antti Roiko, tämän kauden pelasit tuolla Kärppien U20 akatemiajoukkueessa. Tehopistettä tuli hyvin. Ihan hyvin niitä tuli. 35 peliä, 91 vajoa. Joo, oli hyvät ketjut kavereiden kanssa pelaa. Melkein piste per peli tahilla, mahtavaa. Hienoa. Lähdetäänpä Niiralan Monttuun katsomaan Kärpät vastaan Kalpa-peli. Hyvä. Yes.